Lepänkorvan puiston ranta ja kanava. MS Helena lähtee liikenteeseen Valkeakosken keskustasta kanavan rannalta. Tämä sijainti 2 vesireitin yhtymäkohdassa on määrännyt Valkeakosken kehitysvaiheet. Valkeakosken seudulla on asuttu muinaishistorialliselta kaudelta asti. Valkeakoski oli Sääksmäen myllykylä ja Sääksmäki oli Sydän-Hämeen keskeisimpiä muinaispitäjiä. Ensimmäiset kirjalliset tiedot Sääksmäen mahtipitäjästä ovat jo vuodelta 1340. Valkeakoskikin esiintyy asiakirjoissa jo 1400-luvulla. Keskiajalla Valkeakoski oli tunnettu myllykylä, jonne tultiin matkojen takaa veneillä viljaa jauhamaan. Kun käännät katseesi tehdasrakennusten suuntaan, näet Valkeakosken kanavan sulun, josta Valkeakoski tehtaiden lisäksi tunnetaan. Jo 1630-luvulla Suomen kenraalikuvernööri Pietari Brahe, joka uudisti ja kehitti Suomea aikanaan paljon, suunnitteli vesireittiä Valkeakosken läpi. Tällöin kanavahanke jäi toteuttamatta rahan ja riittävän tekniikan puutteen vuoksi. 1860-luvulla kanavahanketta alettiin tosissaan suunnittelemaan ja lopulta 2.3.1865 keisari Aleksanteri vahvisti päätöksen Valkeakosken kanavan rakentamisesta. Tätä päivämäärää pidetäänkin Valkeakosken syntymäpäivänä, sillä ilman kanavaa myöskään tehtaat eivät olisi rakentuneet Valkeakosken seudulle. 1869 valmistunut kanava käänsi liikemiesten katseet Valkeakoskelle. Rannalle rakennettiin ensin puuhiomo ja paperitehdas. Ja 1880 käynnistyi Suomen ensimmäinen selluloosatehdas. Valkeakoski alkoi muuttua myllykylästä teollisuuskeskukseksi. Vaikka raskaasti koetellut sisällissota katkaisikin kasvun vuosiksi. Kirjailija Anneli Kanto kuvailee kirjassaan Valkeakosken seutua ja Myllykylän muutosta kansanomaisesti. Längelmävedestä kaikki alkaa. Järvessä on maailman paljon vettä ja sen rannoilla kasvavat puut, joiden latvoihin pysähtyvät taivaan pilvet. Järvi juoksee Mallasveteen, joka juoksuttaa vetensä Vanajaveteen Apiankosken kautta. Sillä keinoin Längelmäveden voima tiivistyy ja saa näkyvän muotonsa koskessa. Myllynkivi on raskas käsin pyöriteltäväksi. Siksi ihmiset valjastivat veden väsymättömän voiman. Vesimylly jauhoi jyvät ja he keittivät vellin vatsan täytteeksi. Apiankosken rannalle rakennettiin niin monta vesimyllyä, että kehittyi myllykylä. Ihmisjärki keksi toisenkin myllyn. Se nieli koivuhalkoja, keitti vettä ja jyristi höyryn voimalla jauhoksi Längelmäen korkeat kuuset ja männyt. Purusta keitettiin selluvelliä, josta puristettiin paperia. Paperille painettiin tekstiä ihmisten hengen ravinnoksi. Apiankosken rannalle syntyi paperitehdas, joka kasvatti ympärilleen yhteiskunnan. Kansalaiset, vuosi sitten kuvailin alkavan 1980. Tasavallan presidentin asetus Valkeakosken kauppalan perustamisesta annettiin Helsingissä 27.10.1922. Asetuksella määrättiin Valkeakoski ympäristöineen vuoden 1923 alusta Sääksmäestä erillisenä kuntana toimivaksi kauppalaksi. Valkeakoski-päivää vietetään nykyään aina 27. päivä lokakuuta kauppalan perustamisasetuksen vuosipäivänä. Uuden kauppalan kukoistus alkoi toisen maailmansodan jälkeen, kun teollisuus lisääntyi ja väkiluku moninkertaistui. Valkeakoski sai kaupunkioikeudet vuonna 1963. 50-70-luvuilla Valkeakoskella elettiin viimeisen patruunan, yhtyneiden paperitehtaiden johtajan, vuorineuvos Juuso Valdénin aikaa.
Valkeakoskea rakennettiin tuolloin paperiyhtiön ja kaupungin kiinteällä yhteistyöllä. Juuson aikana Valkeakoski nousi otsikoihin muun muassa vastaanottamalla lukuisia valtiovieraita. Leikkimielisesti voikin sanoa, että jos joku valtiovieras tuli Suomeen, niin hän tuli myös käymään Juuson luona Valkeakoskella. Lista valtiovierailusta on pitkä. Muun muassa Voroshilov, Tito, Macmillan, Makarios ja tietenkin presidentti Kekkosen lukuisat vierat.